kisoja konsertti? No, eipä olisi juuri muutama vuosi sitten kukaan meistä uskonut, että ihan avoimesti rasistiset ja jopa fasistiset liikkeet saa kannatusta vaaleissa. Että kyllä tämä epävarmuus, korkea työttömyys, kaikki aivan niin kuin aikaisemminkin historiassa, niin on synnyttänyt semmoisen ilmiön, että etsitään syyllisiä ja löydetään maahanmuuttajat ja tehdään sillä sitten halpahintaista politiikkaa. Mutta minusta se on kyllä vaarallista, jos Brysselissä... Mä olen erittäin huolestunut, jos Brysselissä juutalaismuseon edessä ammutaan ihmisiä ja Kreikassa joku kultainen aamunkoito saa lisää kannatusta. Mutta se on tietenkin meidänkin suuri tehtävä sitten toimia niin, että ihmisten usko politiikkaan palaa, eikä ääriryhmille tule kasvualustaa. Tämähän on ollut teidän